Me lähdettiin toteuttaa Dynamics 365 maankäytön kokonaisprosessin toiminnanohjausjärjestelmää oikeastaan siitä syystä, että Tampereen kaupunki on jo pidemmän aikaa kehittänyt määrätietoisesti maankäytön kokonaisprosessihallintaa ja meillä kaupungilla monet eri yksiköt tekee eri osia tähän prosessiin. Meillä on kaavoitusta, meillä on liikennesuunnittelua, kiinteistön muodostusta ja nyt meille nousi selkeä tarve toteuttaa ja löytää semmoisia käytännön työkaluja, millä tätä kokonaisprosessia voidaan ohjata ja hallita sen sijaan, että hallitaan näitä prosessin osia yksittäisinä. Ensisijaisesti haasteet, joita järjestelmällä haluttiin ratkaista, liittyy oikeastaan prosessin läpinäkyvyyteen ja siihen, että miten se tieto ja oikeastaan prosessi virtaa yksiköstä ja osasta toiseen. Meillä suurin syy valita Dynamics 365 liittyi siihen, että meillä on paljon Microsoftin muita sovelluksia käytössä ja haluttiin, että tämä uusi järjestelmä integroituu mahdollisimman saumattomasti meidän muihin työkaluihin. Dynamics 365-järjestelmällä me pystytään sujuvoittamaan työprosesseja, esimerkiksi automatisoimalla rutiininomaisia töitä, helpottaa ja nopeuttaa työntekijöiden työskentelyä, kun heidän ei tarvitse monien eri järjestelmien kautta hakea erilaista tietoa. Tässä vaiheessa selkein suurin etu on ollut siihen, että me on löydetty niitä yhteisiä toimintatapoja ja saatu jäsennettyä sitä toimintaa sillä, että on päästy oikeasti siihen yhtenäiseen prosessiin sen sijaan, että olisi käsitelty näitä yksittäisiä palasia. Dynamics 365-järjestelmä on hyvin joustava ratkaisu meille, koska se on semmoinen modulaarinen järjestelmä ja me pystytään hyvin erilaisilla ratkaisulla saamaan monenlaisia toiminnallisuuksia, jotka auttaa meitä siinä työskentelyprosesseissa ja siinä, että meillä löytyy kaikki tarvittava tieto yhdestä järjestelmästä. D365-järjestelmään kerääntyvää tietoa voidaan raportoida helposti tulevaisuudessa eri tahoille, jotka sitä raportointitietoa tarvitsevat omassa työssään. Meillä Tampereella tulevaisuudessa järjestelmää käyttää kaikki kaupunkisuunnitteluyksiköiden työntekijät. Toiminnanohjausjärjestelmän hanke tukee erinomaisesti Tampereen kaupungin älykaupunkitavoitteita sekä tavoitteita hyödyntää mahdollisimman tehokkaasti digitalisaatiota. Tällä hankkeella me aidosti hyödynnetään digitalisaation tuomia mahdollisuuksia ja tuodaan ne osaksi sitä meidän päivittäistä tekemistä ja saadaan ihan oikeasti työkaluja, jotka helpottaa sitä tekemistä arjessa ja tuottaa sitä kautta myös parempia palveluita kaupunkilaisille.